Tervetuloa Sokoksen ja Motionin kauneuskouluun. Syksyn trendeissä suuresti tulee esille hyvät kauniit huulet. Ne ovat joko hyvin luonnolliset, kauniit naturallin väriset, mutta kuitenkin laitetut, tai vaihtoehtoisesti hyvin vahvat, voimakkaat värit. Ja nyt syksyn tullen niin lämpötilavaihtelut sisä- ja ulkotilojen välille tulevat suuriksikin, joten kosteutuskuorinta ja huulten yleinen hoito niin on todella tärkeää, jotta saadaan kauniita huulimeikkejä aikaiseksi. Pommiulotteisuuden saa aikaiseksi niin, että ensiksi otetaan tätä tummempaa huulipunaa ja sitä levitetään tuonne huulten ulkoreunoille. Sitten täältä ulkokulmasta kohti tätä aamurinkaarta, mitä tehtiin ensiksi. Ja huulen sisäpinta niin jätetään värittömäksi ja siihen laitetaan sitten tuota vaaleampaa huulipunaa. Sitten tällainen huulisiveltimellä hieman taputellen, niin täytetään tämä keskikohta, mihin jätettiin se väri. Ja sitten kauniisti häivytellään tämä vaaleampi sävy tuonne tummempaan sävyyn, mitä laitettiin aiemmin. Luonnollisesti sen saa kun laittaa suoraan tästä hylsystä kevyesti taputellen huulipunan huulelle. Pyritään laittamaan sitä tähän keskelle. Ei mennä aivan huulirajaan asti, vaan tämä täytetään tämä huulen sisäosa. Ja sen jälkeen se väri tasoitetaan sormella. Ja sillä sormen lämmön avulla saadaan kauniisti pehmeästi huulipuna levittymään kohti huulten rajaa. Pehmeä, kaunis, luonnollinen. Helposti myöskin sen oloinen, että ihan kuin meikkiä ei olisi ollenkaan, vaan vähän vaan vahvistetaan sitä omaa huulten väriä. Lopuksi sitten vähän topsipuikolla voi pehmentää huulten rajaa ja väristä saadaan oikein pehmeä ja kaunis. Ensiksi halutaan laittamalla hieman valokynää tähän aamurinkaarelle, joka kauniisti korostaa aamurinkaarta. Antaa sille hieman valoa ja muotoa ja vähän kohottaa sitä ylähuulta. Eli sipäsee ensiksi ihan suoraan tästä valokynästä ja sitten taputtelee sen pehmeäksi tuohon ihon sävyyn sointuvaksi. Sen jälkeen ruvetaan rajaamaan huulia ja huulten rajaus aloitetaan aina keskeltä aamurinkaaresta. Ja pidä kynä tällä tavalla lappeellaan, kun rajaat huulta. Silloin saat paljon pehmeämmän, kauniimman jäljen, eikä se ole niin tarkkaa saada niin semmoista suoraa rajaa. Aamurinkaaren jälkeen niin aloitetaan täältä ulkokulmasta ja yhdistetään tuohon aamurinkaarikohtaan. Näin saadaan huulista semmoinen kaunean, pyöreän, pullean muotoiset, eikä huultaraja lipsahda niin sanotusti alaspäin semmoiseksi jokerimaiseksi. Sitten kun ylähuuri on rajattu, aloitetaan alhaalta täältä keskeltä. Eli tämä alaviiva piirretään ensiksi ja sen jälkeen taas ulkokulmasta tullaan kohti alaviivaa. Mikäli sattuu esimerkiksi jotain pieniä virheitä, niin pienellä topsipuikolla näin ylhäältä alaspäin pyöräyttäen aina puhtaalla kulmalla saat korjattua pienet lipsahdukset ja sitten paikkaat vaan huultarajauskynällä sitten kohdan uudestaan. Ja rajauksen jälkeen niin otetaan huulipuna. Huulisiveltimellä täytetään ja huulisivelin on siitä ihanaa, että sillä sä saat kauniisti ja pikkutarkasti levitettyä ja häivytettyä tämän huulten rajauksen tänne huulipunan sisään. Huulten rajauskynä niin toimii tuollaisena stopperina tuolla reunassa antamassa tietysti muotoa, mutta myös sitä kestävyyttä siihen huulten huulipunaan, että se ei lähde juoksemaan. Noin. Tässä teemme nyt yhtä syksyn vahvaa trendiä, eli tällaista mattahuulimeikkiä. Mattahuulipunaa ei tarvitse välttämättä rajata. Mattahuulipunan lukki on muutenkin sellainen hieman pehmeämpi, utuisempi, eikä ihan niin tiukka kuin kiiltävämmät huulipunat ovat, niin tästä syystä
myöskin niin tuo rajauksen ei tarvitse olla ihan niin tiukka ja tarkka, vaan se voi olla paljon pehmeämpi rajaus, ja tästä syystä se on oikein oivallista tehdä siveltimellä. Kuljeta sivellintä vaakatasossa, käytä sitä siveltimen ulkosyrjää tekemään rajaus, jolloin sä saat sen kauniisti, nätisti, pehmeästi tehtyä. Muutenkin huulta muotoideessa, niin aloita tuosta aamorin kaaresta ja nämä rajat niin täältä ulkonurkasta ylöspäin, molemmilta puolilta ja sitten alahuulessa ulkonurkasta alaspäin, jolloin saat kauniin pullean täyteläisen muodon huulelle. Mikäli haluat oikein supermatta viimeistely, niin tähän päälle voi vielä vähän tupsauttaa irtopuuteria siveltimellä, jolloin sitten jo pienikin kiilto häviää.